Terve! Tänään on ihana sää. -18 ja on tullut vähän lunta, uutta lunta tuli toissapäivänä. Nyt on hyvä sää puhdistaa villapuseroita. Eli mulla on tässä tämmönen, se on Dropsin ohjeen mukaan tehty villapaita. Sitten tämmönen ihan oma malli. Tämmönen virkattu, myös oma malli. Tämä on tehty Novitan ohjeiden mukaan, niin kuin nämä pastoraalisukat. Kaikki nämä villavaatteet aion nyt puhdistaa lumella. Ja kun on kylmä ja lumi on kylmä, kuiva, lika tarttuu siihen lumeen, kun laittaa ne puserot lumeen. Nyt peitän näitä vaatteita lumella. Ennen kuin laitoin ne lumihankeen, pidin ne ulkona vähän aikaa, että ne olisivat kylmiä. Jos ne ovat lämpimiä, niin lumi voi tarttua niihin liian hyvin. Nyt vaatteet on peitetty lumella. Saavat olla muutama minuutti näin. Taputan näitä vaatteita. Vähän enemmän siinä, missä tiedän, että on enemmän likaa. Lumi sitoo lian ja se lähtee sitten pois, kun ravistan näitä vaatteita. Nyt ravistan näitä vaatteita, että lumi lähtee pois ja samalla lähtee liat ja hiki ja kaikki pölyt pois. No, tässä mulla on nyt puhtaita, raikkaita, kivoja vaatteita. Ne saa vähän kuivua ja sitten vaan käyttää. Kiva kun katsoit. Toivottavasti sinulla oli hyötyä tästä. Olisi kivaa, jos seurasit meidän kanavaa Finhon Fixar. Hyvää päivän jatkoa!